Morjesta. Mä ajattelin kuvata tänään My Day-videon. Mä oon kyllä herännyt tossa 8 aikoihin jo ja kello on nyt 10:12. Puolen tunnin päästä lähden kävelemään asemalle päin. Lähden Pasilaan. Menen kaverin kanssa miekkailuhommaan, koska se on ilmanen ja sillai. Niin. Sellaista. Ja sitten on vielä illalla säpäreenit. En usko, että illalla tulee kuvattua mitään enää, koska silloin on jo aika pimeetä. Katellaan tässä, kun mä lähden käppäilemään asemalle päin. Joten se on hetkeksi. Moro. No niin, nyt mä lähdin kävelemään asemalle, Hyvinkään asemalle päin. Siitä lähden junalla tonne Pasilaan päin. Sovittiin kaverin kanssa, että nähdään Pasilassa. Varmaan käydään siinä syömässä subissa. Ja sellaista. Voi olla, että siitä subista tulee jotain videoa, mutta en tiedä. Katsotaan. Mutta joo. Siinä on friendin kanssa menossa kokeilemaan vähän miekkailua, kun tänään sitä saa kokeilla ilmaiseksi. Ja sellaista, ja sit illalla tosiaan vielä säpäreenit ja sellaista, niin katellaan tuolta varmaan sieltä subista sitten, tai sitten kun ollaan viimeistään sitten kun ollaan kävelemässä kaverin kanssa sinne mestaan, missä se miekkailu on, niin katellaan vaan sitten. Se on jälleen hetkeksi moro. Joo, nyt lähdettiin Kallen kanssa kävelee sinne miekkailumestaan ja käytiin subissa syömässä. Ja minkä subi sä söit? Sen grillattu kanarinta on mun ihan must favorite. Joo, ite otin Spicy Italia, niin se on meikäläisen lemppari. Joo. Saa nähdä mitä tästä miekkailusta tulee, et luultavasti kivaa on. Sellaista. Lähettiin tosiaan etsimään sitä mestaa. No. Ja sellaista, mutta katsellaan sitten sen miekkailun jälkeen. Se on hetkessä moro.